15. 10. 5. 5 oikee täys nyppy lopusta 3. Lyhyt vaste täys 160. Lyhyt oikee täys puomit 130. Nyppy heti lyhyt oikee helppo 5. Nyppy vasen täys alas 140. Lyhyt oikee helppo 120. Oikee laita täys heti pikku nyppy täys 130. Kärrynyppy 2. Tosi pitkä vasen eri kirraa suppu. 1. Lyhyt oikee täys 121. Lyhyt oikee täys miinus 100. Lyhyt vasen täys 140. Tosi pitkä oikee täys miinus 5. Lyhyt oikee täys 8. Nyppy täys 150. Oikee täys 140. Hyppy vasen laita suoraan täys 130. Nyppy puoli pitkään vasen täys miinus 8. Nyppy 2. Lyhyt vasen nopee sumppu 2. Puoli pitkään oikee täys 100. Vasen laita täys 4, lyhyt oikee täys miinus 150. Vai lyhyt vasen täys miinus tarkka, rohkee 9. Pikku nyppy täys 8, nyppy oikee laita täys 100 pohjalta, pitkä vasen täys 150. Jarru pikku nyppy 3, nyppy lyhyt vasen K tarkka, keventää. 4. Lyhyt oikee nopee. 2. Vasen täys 6, pitkä oikee nopee. Heti nyppy 1, lyhyt vasen täys 130. Pitkä nyppy vasemmalle täys 8, lyhyt vasen täys miinus sumppu 6. Puoli pitkä oikee täys rohkee 100. Pitkä nyppy täys 8, lyhyt oikee täys miinus ehkä 130. Nyppy vasen laita täys 8, lyhyt oikee täys miinus tiukka 130. Nyppy lyhyt vasen täys 150. Pikku nyppy täys 190. Etumerkki jarru, lyhyt vasen nopee 4 pyöreästi. Oikee eri miinus 4, oikee eri miinus tiukka 2. Nyppy täys 9, lyhyt oikee täys, heti vasen täys 200. Jarru, tosi pitkä oikee eri kirraa, tosi pitkä oikee eri kirraa, 2. Nyppy 1, puoli pitkä vasen eri, aukee, 130. Lyhyt oikee eri, lyhyt oikee eri, 3. Pyöreästi, lyhyt vasen K, aukee, 130. Nyppy keskeltä vähän oikealle 2, oikee nopee 3, lyhyt vasen eri, 3, lyhyt vasen eri, aukee 3, lyhyt oikee täys 150, lyhyt oikee nopee sumppu 2, lyhyt vasen eri, 2, lyhyt vasen eri, 5, puoli pitkä, oikee K, heti lyhyt vasen täys 8, pikku nyppy täys 5, nyppy 1, lyhyt oikee nopee sumppu 2, lyhyt vasen helppo 3, nyppy lyhyt vasen nopee 1, pitkä vasen K, tarkka. K-tarkka. 2. Tosi pitkä oikee eri kirraa. Pikku nyppy lopussa. 3. Pitkä oikee täys 5. Nyppy 1. Puoli pitkä oikee K. Kuilu. Puoli pitkä oikee K. Kuilu 2. Nyppy lyhyt vasen täys miinus 7. Pyöreästi. Tosi pitkä oikee K. 3. Kirraa lyhyt oikee eri. 2. Nyppy pitkä vasen K. 5. Nyppy lyhyt vasen eri leveä. Nyppy lyhyt vasen eri leveä. 8. Nyppy lyhyt vasen eri sumppu. Tiukka kapea. 2. Oikee K. 1. Puoli pitkä vasen eri. Aukee. 8. Pitkä oikee nopee. Aukee. 190. Pikku nyppy ja lyhyt oikee täys. 100. Pikku nyppy täys 160, lyhyt oikee ja nyppy täys 131, lyhyt oikee täys 141, nyppy oikealta vasemmalle 3, merkki vasen täys miinus 7, jarruvauhti pois, vasen hidas. Heti oikee täys 3, lyhyt oikee helppo 250, lyhyt vasen täys miinus, nyppy lopusta 130, lyhyt vasen täys miinus lyppy lopussa 130, rytky alussa, lyhyt vasen hidas leveelle 120.
Pikkunyppy ja pitkä oikee täys. 140. Lyhyt vasen täys 100. Nyppy täys 140. Nyppy keskeltä oikealle, lyhyt oikee täys. Alas 100. Nyppy lyhyt oikee helppo. Käännä tiukka. 170. Lyhyt vasen nopea. Lyhyt vasen nopea 100. Nyppy keskeltä oikealle 1. Lyhyt oikee täys miinus 8. Nyppy täys 200. Pikku nyppy oikealta täys 100. Pitkä vasen helppo. Pidä. Heti nyppy. Lyhyt oikee täys 140. Vasen laita täys 8. Merkki. Nyppy lyhyt oikee helppo. Suppu 6. Lyhyt vasen täys miinus 100. Pikku nyppy oikee laita. Lyhyt oikee täys 120. Lyhyt vasen täys 171. Lyhyt oikee täys miinus 130. Pitkä vasen helppo. Kirraa nopee 5. Jarru. Lyhyt oikee K. Tiukka. Leveä. 140. Pitkä nyppy vasemmalta oikealle, jatkuu pitkä oikee täys 9, nyppy lyhyt vasen täys miinus, käännä tarkka muista. 130, puoli pitkä, vasen täys 6, nyppy suoraan täys 170, merkki lyhyt oikee täys miinus 5, jarru nyppy 3 pitkä vasen K, tiukka. 251. Hae lyhyt oikee nopee. Lyhyt oikee nopee 200. Merkiltä lyhyt vasen täys miinus 5. Pyöreesti vasen eri tiukka pidä. Heti nyt oikee laita suoraan täys 350. Vasen täys 8. Nyppy suoraan täys 170. Nyppy vasen laita täys 100. Pohjalta lyhyt oikee täys 160. Pikku nyppy täys 200. Merkki lyhyt vasen täys miinus. Heti jarru 81. Pihaan lyhyt vasen eri suppu. Heti lyhyt oikee helppo. Käännä 160. Hae lyhyt vasen nopee. Hae lyhyt vasen nopee 7. Pyöreästi lyhyt oikee helppo. Jää vasen laita 5. Lyhyt oikee eri. Eri 130, pitkä vasen täys 140, puoli pitkä, oikee täys 200, tai lyhyt vasen täys 160, puoli pitkä oikee helppo, käännä, puoli pitkä oikee helppo, käännä 120, lyhyt vasen täys suppu 6, oikee laita 4, puoli pitkä vasen nopea, aukee 8, oikee laita täys 5, lyhyt vasen täys 200. Ai pikku nyppy oikee laita 4, puoli pitkä vasen K, tiukka, leveä, 5, lyhyt oikee täys 4, puoli pitkä vasen täys miinus, käännä 160, tai pikku nyppy 2, lyhyt oikee täys miinus 6, pitkä oikee helppo 6, pitkä oikee helppo 250. Hyvä Juha. Mitä mieltä sä olit? Mun mielestä ajoit hyvin.